Moikka, mä oon Robert Ruola. Peppi Pitkä tossa pyörii taustalla ja me ollaan menossa haastattelemaan Remu Aaltosta. Moro! Me ollaan siis Turussa Vartiovuorenmäellä. Mä oon Jussi Hakosalo, Remu Aaltonen tuolla. Moro! Terve Remu. Morjes. Eikö se ole hienoa tehdä tämmöistä juttua tämmöisessä luonnon kauniissa paikassa? Ja sitten kun Peppi vielä poree tuolla takana, niin eikö tässä ole aika hyvä tunnelma heti? Miltä se näyttää sinne? Hei Remu, millaiset fiilikset sulla on ollut tästä näyttelemisestä täällä? Aika makeeta, kun oikeastaan musta tuntuu varmaan, että en edes näyttele, että mä oon niin kuin oma itteni tuossa. Niin kuin, ja sitten noita vuorosanoja, niin siinä saa aina sävellellä, mutta ei liian pitkään se rytmi. Ja siis musassahan on eri juttu kuin tuossa näyttelemisessä. Ja muutamia kertoi piti vähän miettiä tuota juttua, että se ei ole ihan sama kuin normaalisti. Että se kulkee, niin kuin, että sitä ei voi liian pitkään, se on aika tarkkaa toi. Että miten se menee noiden muiden juttujen messiin toinen. Nyt alkaa kyllä osua aika hyvin jo. Okei. Siis, jos mä ymmärsin oikein, sulla on improtut vuorosanat. No siinä on se pohja tietysti pakollinen tietenkin, mutta sitten taas totta kai pitää heittää semmoista omaa läppää sinne, niin kun se vähän värittää niitä, kun, että tulee skidit on siellä, niin ne pääsee paremmin juoneen. Ja ne tykkää? Kyllä, toi menee kyllä jakeluun kuin väärä raha kyllä. No niin. Okei, mitä sä oot miettinyt niin jatkossa, että aiotko tehdä teatterihommaa enemmänkin? No sanotaan että näin, että kun mä elän hetkessä, niin mennään päivä kerrallaan. Ja ei sitä koskaan tiedä. Mun mielestä tämä oli ihan hyvä vaihtelu tänään tulla tänne koko kesää Turussa. Kun noin Porvo-jutut, niin kyllä sielläkin kesä tapahtuu jotain. Mutta kyllä mä sanon suoraan, että Turussa on enemmän chipunaa kyllä. Tämä on makeampi city. Mutta sä haluat pikkuhiljaa jo varmaan palata tähän niinku soittamiseen nyt. No nyt tässä on ollut vähän koko ajan mennyt päällekkäin, kun mä oon tehnyt suomenkieliset levyjä. Ja nyt mä aletaan niinku tinttaa siihen malliin, niinku, että saadaan uloskin, että saadaan radioihin soimaan. Ja sitten kun koulut alkaa, niin sitten pyritään siihen, että saataisiin lätty ulos suomenkieliset juttuja, aika erikoista musaa. Ja sitten kun aina kaikki kysyy, että minkälaista musaa se on, niin mun mielestä se on aika vaikea sanoa, kun se ei kuulu oikein mihinkään luokkaan. Siinä on niin monia eri itämaista ja latinoa ja tuommoista kaikkea. Kaiken näköistä. Miten se eroaa, kun sä oot hirveästi tehnyt musiikkihommia, niin miten sä oot eri ihminen lavalla? Miten se eroaa? Miten sä niinku teet eri tavalla, kun sä esiinnyt soittain tai esiinnyt näytellä? No tietenkin, nyt tässä on tietenkin, nythän mä oon kapteeni Pitkä tossa tietenkin, ja sitten sanotaan nyt näin, että tää on enemmän todellista tai tämmönen näytteleminen kuin joku rock-juttu, koska sehän on periaatteessa selvistelemistä. Jos mä vesitään Uurikainestakin, niin mun mielestä Hurrikaani on aika läppä kyllä, vaikka se on mennyt jakeluun sen takia, että mä en tiedä yhtään mitä mä laulan siinä. Mulla on aina semmoinen fiilis, että jos lauluja tehdään tuolla, että ei se tarkoitus ole sanomalla tuollaisessa rockmusiikissa niin tärkeä, että se miltä se kuulostaa, niin koko, se on kaikista tärkeämpää. Ja että ne sanat tarttuu ihmisiin. Niin kedon, kun mä ajattelin, että mä sanon kaikki sanat niin nopea kuin mahdollista, mitä mä vaan tiedän. Sweet Carolina, Ova, Alabama ja niin edelleen. Niin kuin ihmeellisesti jotain paikkojen nimiä. Ja sitten kun pitäisi vetää henkeä, get on baby. Enkä mä tiedä, mitä sekään tarkoittaa. Se kuulostaa hyvältä. Mitä sä koet, että kaipaat sä sun uras menneet hetkiä rock-ikonina? En mä tiedä oikein, mun ajatusmaailmahan on semmoinen, että tikulla silmää kuin taakse katsoa, että pitää katsoa eteenpäin ja se on paljon tärkeämpää, siitä pitää huolen, että pysyy oikealla baanalla. Haluan kiittää kapteeni Pitkä tuossa alias Remu Aaltosta tästä haastattelusta. Ilo oli mun puolella, mutta on kiva, että tehdään nuoria ihmisiä kanssa duunia, mitkä pyrkii elämässä eteenpäin. Täytyy aina panna kumminkin. Parasta pitää aina pistää ja kermat pitää vetää aina ensin päältä ja sitten vasta pohja. Kiitos. Se oli siinä. Loistavaa. Okei. Kiitoksia.